Joo, Vespa tässä, morjes. Mä haluan antaa teille tässä videolla teille semmoisen aamuisen harjoituksen, joka kannattaa tehdä joka aamu, kun katsoo peiliin, sanoa itselleen positiivisia asioita. Voidaan tässä tehdä semmoinen esimerkki, sit siihen voi sanoa, niin kuin sanottaa itenne, mutta tehdään tällä videolla esimerkki, niin voitte sitten samalla tämän videon kautta toistaa itselleen. Mutta sitä enemmän haluan vähän tässä avata, mitä mulla on tässä lähipäivänä käynyt ja miten niin kuin nämä tavalla liittyy myös tähän. Semmoista henkistä avautumista, aktivoitumista. Sitähän on koko ajan liikkeellä. Et menee vähän silleen. Työstää itseään ja välillä on huonoja päiviä, välillä on hyviä päiviä, edespäin. Mutta eilen oli aika mielenkiintoinen, tai muutenkin tämä viikonloppuna on ollut selvinpäin ja muuta, että nyt on tarkoitus olla tämä koko kuukausi selvinpäin ja katsotaan, miten se projekti etenee. Mutta tuossa eilen menin sitten, olin kaveritten kanssa tuolla puistossa jonkun aikaa, ne joi siellä sitten alkoholia. Ja mä join siinä yhden vissypullon ja yhden kokiksen ja sitten mä ajattelin, että mä lähden kotiin. Ja halusin tulla sitten mun luo, niin mä ajattelin, että okei, ollaan sitten 10 asti, että vielä voi olla ennen hiljaisuutta. Mulla nämä pelattiin, tai he pelasivat Fifaa sitten siinä ja pleikkarilla ja kuunneltiin musiikkia ja niin edespäin. Oli mukavaa. Sitten mentiin siitä, että mä menin sitten toimistoon messiin tuohon baariin, paikalliseen baariin ja join siellä sitten 3 kahvia ja 3 kokista ja poltin röökiä siinä kyllä, että baariympäristössä tulee röökiä poltettu yleensä. Silloin kun mä juon, niin mä poltan röökiä, mutta nyt en tosiaan juonut alkoholia. Oli mukava ilta olla siellä Freddien kanssa. Tietysti baariympäristö välillä aika rankkaa, että aluksi kun menin sinne, että okei, mihin mä nyt on taas tullut, että niin kuin, paljon niin kuin hälinää ja paljon ihmisiä, niin välillä introverttina, en halua käyttää itsestäni sitä sanaa myöskään. Mä käytän itsestäni monesti vähän niin kuin molempia, tai muussa on se introvertti puoleen, mutta sitten on myös se outrovertti, että tykkää mennä sitten baarissa myös juttelemaan ihmisille, niin kuin meni myös. Mutta aluksi oli se tosiaan vähän jännittää, että okei, missä mä oon. Vähän sinne raskas se energia, se ympäristö ja äänet ja ihmisten energiat tarttuu, mutta se pelasti sen, että oli todella energisia, hyviä karaoke-laulajia ja hyviä biisejä. Niin siitä mä nautin todella paljon, vähän pääsi irrottautua sillä, että ei ole niin, niin paljon siellä pään sisällä tai niissä kehotuntemuksissa, mikä siellä on siellä. Tuntuu, että kun ihmiset sitten kun vähän riitelee siinä ja muuta, tietyt ihmiset riitelee siellä ja muuta, niin ja kaiken maailman selvittelyjuttuja ja sitten puhutaan jostain tappelemisesta, jotkut puhuu, niin ei se ole aina, se ei ole aina niin parasta energiaa selvinpäin. Ei kännissäkään kyllä, mutta se niin kuin oli aika haasteellista, mutta myös mukavaa ja työstettävää sillä tavalla siinäkin on, että tai niin kuin parastahan on sitten olla selvinpäin nähdä selväpäisiä kavereita. Mutta noin baarin ympäristöt on mielenkiintoisia, oli mukavaa juoda siellä kahvia ja kuitenkin nähdä niin kuin tuttuja ja muuta. Ja tälleen, ja oli mukavaa, mutta oli myös haastavaa. Ja tällä oli filosofisia keskusteluja myös kyllä. Avautu siellä juttuja, minkä mä haluan tässä nyt mainita muun muassa nämä taajuudet. Eli no äänenkäyttö, ääntä voi käyttää, jos vaikka on parisuhteessa riitoja, niin sit voi silleen niin, ettei lähde itse huutaa, vaan menee siihen niin kuin asia, että hei, no niin, kerro vaan. Ja vähän silleen niin kuin isällisesti käyttää sitä ääntä, niin saa ne tuommoisia vinkkejä sain, että jos on parisuuden riitoja jollain, niin katsii tuosta pistet hyvän kiertämään eteenpäin sinne. Ja sitten siitä taajuudesta, eli no toi on myös toi äänitaajuus, mutta se, että mietin sitä myös, puhuttiin niistä taajuudesta ja henkisyydestä ja paastoista ja tämmöisistä. Ja moro vaan sulle, tiedä, jos katsot mun videoa, niin tiedät, ketä näistä puhun. Kuitenkin niin Jille sinne, terveisiä. Niin se taajuus, eli myös se sisäinen rakkaus, mikä aina välillä sitten unohtaa, koska tai kärsimyksen kautta monesti se rakkaus löytyy myös. Sehän on tämän planeetan teema, se on se, mikä Jeesus teki, se on se, mikä Buddha teki, Moosekset teki, kaikki mahdolliset niin kuin
valaistuneet mestarit on kärsimyksen kautta käynyt sen. Ja, eli puhutaan Kristustietoisuudesta, Krishnat ja muut ja Kristus ja Jeesus ja tälleen. Niin se on tietty tietoisuuden tila, mikä oli näillä mestarilla. Ja sitä Jeesuskin opetti, että kaikki mitä hän voi tehdä, te voitte tehdä enemmän. Ja oli muitakin hyviä lainauksia siitä, että me ollaan kaikki sitä Kristusenergiaa. Jos mietitään sanaa kristalli, Christ all, kaikki on Kristusta, kaikki on. No. Ja joku voi ottaa tämän todella uskonnollisesti niin kuin Raamatun kautta, mutta mä en käytä tätä niin kuin Raamattu-terminä, vaan puhun Kristustietoisuudesta, eli rakkaudesta. Se on se taajuus, eli rakkauden taajuus. Ja jotkut sanoo, että Jeesus on se tie, ja että se on se ainut tie, ja niin edespäin. Okei, joo, jotkut, se on, mä en usko näin. Näin voi ajatella, se on joillekin se tie, ja voi ajatella sille, että on isällinen tuki siinä, ja on, se on sisällä se, ja se onkin, se on se myös kaikissa sisällä. Ja sitä voi kutsua buddha-tietoisuus, Jeesus-tietoisuus, Kristus-tietoisuudeksi, miksi vaan, mutta se on, niin kuin, se on just se tietoisuus, se on se rakkauden tila. Ja yleensä ne sitten saa myös yhteyden siihen Jeesuksen henkeen, jotka on siinä taivudessa, ja jos uskoo siihen, ja sitä pitää niin kuin ystävänä, niin varmasti saa siihen yhteyden, ja olen itsekin saanut. Ja meillä on kaiken siihen mahdollisuus. Ja Jeesus ei itse sanonut, että hän on tie, tai ehkä jossain vaiheessa on, sit voidaan joku lainaus ottaa. Mutta Jeesus näki itsensä kaikessa. Sehän näki itsensä näissä kerjäläisissä ja sairaissa ja muissa. Se näki itsensä. Ja se on just se, niin kuin se, sitä voi sanoa, että se on se tie. Eli näkee sen rakkauden kaikessa, näkee itsensä kaikessa ja rakastaa itseään. Löytää sen sisäisen hyväksynnän ja rakkauden itselleen kaikkine heikkouksineen. Ja samalla näkee ja pystyy rakastamaan kaikkia kaikkine heikkouksineen. Niin se on se juttu. Ja mä kerron tuossa lopussa vielä sen peilijutun, niin kattokaa loppuun asti. Mutta se on niinku se sisäinen energia. Se on se taajuus, eli rakkaus. Eli sitä kohti kun menee, niin sitten jokainen ymmärtää sen, että kun sä oot vihainen, sä oot pelokas tai sä oot vaikka häpeät itseäsi jostain lapsuuden jutusta tai muusta, niin sehän on niinku supistava energia, se on negatiivista energiaa. Me tiedetään, miltä se tuntuu, se ei ole kivaa. Eikö niin? Se ei ole kivaa. No sit kun mennään siihen rakkausenergiaan, niin ilo, onnellisuus, rakkaus, eli hyväksyminen, empaattinen, se on laajentava energia. Eli me voidaan puhua myös 3D ja 5D-maailmasta. Eli 3D-maailma on se, missä on ne vielä ne häpeydet, ja sitten on kaiken maailman mediasytykset ja politiikkaa ja kaikki tämmöistä, ja sodat ja tämmöistä näin. 5D-maailma on semmoinen, missä me ollaan enemmän yhdessä, me rakastetaan toisiamme, me ei enää käytetä oikeastaan rahaa, meillä on yhteiset niin kuin kommunit ja me ollaan, rakastetaan toisiamme enemmän, ei ole mitään sotia ja muuta. Eli yksilötasolla me tiedetään viha ja nämä masennukset vs. rakkaus, onnellisuus. Okei, me tiedetään, mitä se on. Kollektiivisella tasolla ihan samalla tavalla. Mitä enemmän ihmiset rakastaa toisiaan, sitä enemmän se niin kuin maapallo voi hyvin ja me voidaan paremmin silloin. Eli 3D-5D. Eli ala kuulostaa onnellisuutta tätä rakkautta. Eli yksinkertaisesti se on se taajuus. Se voidaan myös mitata eri värähtelyllä aivotaajuuksilla. Ja se on ihan mitattavassa oleva asia. Mä en tiedä, kuinka paljon tiedä sitä on tutkinut, mutta varmasti näkyy aivokäyrässä eri tavalla semmoinen ihminen, mikä rakastaa, kuin semmoinen, mikä vihaa. Ja vettä voi ohjelmoida. Sillä lähettää rakkautta positiivisia taajuuksia ja jäädyttää sen. Ja sitten sanoo toiselle negatiivisia asioita jäädyttää, niin symmetrisimpiä kuvioita jääkiteitä tulee siihen, millä on sanottu positiivisia, kuin siihen, millä on sanottu negatiivista. Näitä on testattu, no Masaru ja Emoton testit on, hän on tehnyt niitä, mutta moni on toisentanut niitä testejä ja on tullut samoin tuloksiin. Jokainen voi itse niitä kokeilla myös. Vedessä on muisti. Ja mehän ollaan 70% vettä.
Mutta me voidaan ohjelmoida itsemme myös lähettämällä positiivista taajuutta. Eli pyrkimällä herättämään itsessämme sitä rakkauden tunnetta. Ja se alkaa siitä, että meidän pitää hyväksyä kärsiminen. Jos me ollaan vaikka masentuneita tai stressaantuneita, ei me voida taistella sitä vastaan. Sehän on sitä samaa energiaa, että painos masennus, vittu, mä vihaan sua, vittu, kun taas masentaa. Niin ei toimi, sun pitää aluksi olla, että mä hyväksyn, tää tunne on masennus. Ja tunnustella sitä ihan kunnolla, niin miltä se tuntuu. Vähän ehkä ei tiedä, mikä siinä on kai. Sitten kun vaan tunnustelee sitä, niin monesti se sitten tietää, mikä viesti siellä on taustalla tai muuta, että kun on sitä, niin sitten se purkautuu. Saattaa olla joku ohjelmointiuskomus ympäristöstä. Joku matka on tarttunut lapsuudessa, tapahtunut trauma tai asia, mitä joku sanoi pahasti tai muuta. Mikä on joku siis negatiivista energiaa eteenpäin, mikä ei ole sun oma energia, mutta se on jäänyt suuhun. Tai jos uskoo johonkin alempaan astraaliin, niin ehkä jotain tarrahenkiä saattaa olla, mitkä on. Ei ole vielä siirtynyt seuraavalle tasolle, ne on jäänyt sitten häiritsemään ihmisiä. Ehkä ne on kuollessa ollut katkeroita jollekin tai mitä tahansa. Ne saattaa olla sukupolvien pituisia juttuja, että on ollut vaikka iso isältä väidillä ja lapsilla ja niin edespäin. Näihin haluaa uskoa, mutta joka tapauksessa meissä on erilaisia tunnetiloja, erilaisia ajatusluuppeja, erilaisia ohjelmointeja, koulussa opittuja asioita ja niin edespäin, median antamia uskomuksia. Ja jos ne kalvaa meitä tunteellisesti, jos me kannetaan katkeruutta tai vihaa jotain kohtaa esimerkiksi, niin silloinhan meillä on negatiivisempi olla itsellä. Ja eihän se ainakaan meitä auta, tuskin sen auttaa sitä toistakaan, jos sehän on niin kuin miinus miinus sen sijaan, että se voisi olla plus plus tai ainakin plus, ainakin itsellesi plus. Et jos sä oot jotain kohtaa, kannat katkeruttaa vihaa, mutta et koskaan näe sitä tyyppiä, niin sehän on vaan miinus silloin, mutta tai jos puhut paskaa sitten selän takana, niin ehkä se ympäristö on sitten jonkin verran hänellekin tulee sitä miinusta, mutta kun sä muutat sen positiiviksi, hyväksyt sen, että okei, ehkä hänellä oli joku syy, ehkä hän oli heikko ihminen, ehkä häntä oli isä hakannut lapsena, ehkä hän sen takia hakkas muita, ehkä hänellä oli vähän vaikeasti olla, eihän ihmiset normaalisti hakkaa toisaan, ellei heillä ole itsellään vaikeaa olla. Silloin sä pystyt näkemään itsesi myös hänessä. Jos hän hakkas sinua ja sä olit katkera siitä, että sut on hakattu, niin jos häntä oli hakattu, niin silloinhan sä ymmärrät sen, että hänessä oli ihan sama tunne. Ja sitten vaikka hän toimii eri tavalla, sä et välttämättä siitä on nyt asioja eteenpäin, mutta sä jätit ne ittees. Sä voit purkaa ne ulos. Nämä on niin kuin esimerkkejä. Varmasti jollain on tämmöisiä kokemuksia. Ja ne on saattanut jäädä kalvamaan, tai koulussa on haukuttu homoksi tai rumaksi, tai mitä tahansa ihmisillä on. On niin kuin naisilla omat juttuunsa, miehillä omat juttuunsa. Ja sitten on myös yhteiskunnan luomia, että on erotettu porukoista, on jaoteltu tytöt ja pojat. Se on ihan hyvä, että on tyttö ja poike vessa, mutta esimerkiksi niin kuin välitunnilla on jaettu eri ryhmiä. Ympäristössä ja muuta on silleen, niin kuin, tai ettei ole saanut hengata tyttöjen kanssa, että se olisi jotenkin oloa tai tyhmää tai jotenkin väärin, tai vanhemmat on pelännyt tapahtua jotain, tai jotain tällaista näin, mitä sitten ympäristö niin kuin, on semmoisessa loopissa vielä. Mutta näitä ohjelmointeja pääsemme purkamaan tässä. Eli joka aamu, itse asiassa Roosalta sain tämän idean, Roosa Sandelin, mikä hän on nykyään Instagramissa, Roosa Kärlek, vai mikä se nyt oli, en muista, mutta tietää. Hänen Instaan jonkun verran seuraaja on hänen kanssa myös jutellut siellä välillä ja muuta. Ja hän on tullut uskoa muun muassa ja on saanut sitä apua itselleen. Mun mielestä on aina vähän jännää, kun joku tulee uskoa. Tulee jännää, että se on niin kuin mielenkiintoista. Mutta se näyttäytyy ulospäin vähän erilaista ehkä, mitä se on. Sitten kun ruvetaan kertoa Jeesuksesta ja muuta, niin jollain menee, että okei, ei, nyt jos menee yli. Ja mä ymmärrän sen. Mä oon itsekin sen aika jalat maassa
tyyppi. Mutta kyllä mä uskon siihen energiaan ja rakkauteen ja muuhun. Ja tiedän, että semmoinen historiallinen mestari on ollut. Ja uskon, niin, uskon ja koen hänet semmoisella positiivisena idolina ihmisille, kunhan ei nosta Jeesustakaan jalustalle, eikä nosta itseään jalustalle, jos on niin kuin, usko Jeesukseen ja muuta. Mun mielestä Roosa on ihan hyvin selittänyt siellä omalla tavallaan ja tuonut sitä ja antanut vinkkejä tälleen, niin kuin, sitten kun tulee uskoa, niin tulee se vaihe. Haluaa auttaa muita tietysti. Ja se kuuluu myös tähän kärsimyksen tiehän, ja Roosakin on käynyt se kärsimyksen tietä. Ja itsekin olen käynyt sitä aika paljon, ja sehän kuuluu siihen sitten se, että kun sieltä pääsee pois ja rupeakin näkee sitä, että hei, miksi mä kärsin? Jos mä kärsinkin sen takia, että mun piti ymmärtää tämä kärsimys. Koska mulla oli se, mulla on unessa näytetty visio, mä koin sen todella tarkkana siinä. Mä olin semmoisella planeetalla tai paikassa, mikä oli täynnä keltaista valoa. Se oli täynnä rakkautta. Ei ollut mitään muuta kuin rakkaus. Siellä pystyi luomaan kaikkea, mitä halusi. Niin kuin tälleen ajatuksilla pystyi luomaan kaikkia kaunista ja hienoa. Ihan tahansa, mitä sä toivot, niin tapahtui vaan saman tien. Ja kaikki oli hienoa ja kaunista. Ja sitten mä rupesin siellä kyseenalaistaa, että onko jotain muuta kuin tämä rakkaus. Onko jotain muuta kuin nämä. Sitten se oli, että hei, sä voit luoda mitä tahansa. Luo vaan. Tiedätkö, että okei. Okay. Niin, mutta kun sitten täällä niin kuin kaikki vaan onnistuu ja tämä on niin kuin todella siistiä ja rakkaus, että onko mitään muuta kuin tämä? Niin no täällä sitten ollaan, hei. Täällä ollaan 3D:ssä taas sitten, mutta noin varmaan niitä jotain entisiä elämiä, että on eri tasoilla seikkailla ja muuta. Ja luultavasti me kaikki, ja mehän ollaan kaikki yhtä, me ollaan sama energia, me ollaan kaikki lähteestä, me ollaan loputtomia entisiä elämiä. Sitten meillä on niitä nollaustartteja välissä, että me ei muisteta. Eihän nämä taiketalaisetkaan esimerkiksi muista, eli Pleiadian taiketalaiset, niin ne muistaa jotain ehkä 5 viimeistä elämää tai 7 tai jotain tällaista. Ei nekään muista loputtomasti entisiä elämiä. Ehkä niitä voi jostain akasista kirjastosta kaivella, mutta mielenkiintoista. Mutta me ei muisteta ollenkaan, että jos miettii, että taikataan muistaa vaikka 7 elämää, niin onko sitten se eka elämä ollut se, missä on nollattu, niin kuin meillä nyt on tämä, että me ollaan taas lähdetty täältä. Tämä on se nollauselämä. Me ei muista tästä taaksepäin. Mutta kuitenkin, niin joo, mielenkiintoista. Niin, mitäs me mentiin entisiin elämiin? Niin. Ja monissa tähteläisissä on sitä Kristuskoodausta. Ja tässä planeetassa on Kristuskoodausta, ihmisissä on sitä. Ja kaikkihan me ollaan jumalkipinä joka tapauksessa, vaikka olisi kuin maalaistunut maan inkarnaatiossa kiertänyt ihminen, on yhtä arvokas ja on sitä Kristusenergiaa meissä. Ja sitähän Kristus opetti, sitä mä oon koittanut aina puhua, että hän puhui siitä juuri, että me olemme kaikki sitä samaa rakkautta ja energiaa, ja kaikki mitä hän voi tehdä, me voimme tehdä ja enemmän ja niin edespäin. Että älkää menkö liikaa siihen, että Jeesus on joku lyömäase ja sitten nostetaan sitä ekoa, että olen muita parempi kuin kuulun uskoa ja muuta. Rosa just puhui viisi sitten, tai se linkkasi semmoisen tekstin, missä just puhutaan siitä, että niin kuin, tämä oli just se, mitä Jeesus niin kuin sanoi, että niin kuin, kaikissa on se sama energia. Ja se on just se Kristustietoisuus. Ja se on nousemassa koko ajan enemmän. Mä sain mun tonne sähköpostiin hieno viestin, pitäisikö se tässä lukea sitten samalla. Mä en tiedä, haluaako tämä ihminen, että mä luen sitä kokonaan, mutta hänellä on kuitenkin tullut kans jonkinlainen herääminen. Ja onpas tässä pieni fontti. Hänellä on vaan muutamia henkisiä ystäviä, ja hän haluaa kertoa sitten. Hän on paljon kokemuksia henkisistä asioista ja myös kosmisista olennoista. Eli moni näistä olennoista, hän puhuu tästä 6D- ja 7D-tason kokemuksista ja muista. Eli ja sitten mennään aika niin kuin henkisiä enkelilevelejä muille, ja kyllä, siellä on myös kosmisia olentoja.
Ja mitäs luulette, että onko enkelit vaan kiertänyt maapallolla? Enkelit on aika korkeat olentoja, niin totta kai ne on sitten auttanut monia eri järjestelmiä. Tämä on vain yksi järjestelmä. Ja kyllä, Jumala on luonut universumiin paljon positiivisuutta ja rakkautta ja hienoja planeettoja. Ja sitten on näitä oppimisplaneettoja myös paljon. Kyllä siellä on niin kuin demoneihin viittavia olentoja, mutta on myös enkeleihin viittavia olentoja. Ja mun tietojen mukaan niin positiivisia on enemmän, mutta ainakin vähintään 50-50. Jos uskoo dualismi, niin sitten on 50-50. Mutta joo, hänellä on sitten muistoja entistä elämistä ja hän on nähnyt kuolleen hengen joskus. Mutta tässä oli joku hyvä viesti muistaakseni tähän liittyen. Hänellä on näytetty entisiä elämiä toisen maailmansodan ajalta. Ja hän käynyt niitä läpi. Ja omat oppilaakseni perustuu 1600-1700-1800-luvun Suomen sisällössä toisen maailmansodan aikalinjan uudistamiseen. Oman sukulinjani sekä myös kollektiivisesti. Olen valinnut itseni erittäin raskaan oppilaakseni inkarnaatiossa. Onneksi karma alkaa olla käsitelty. Aivan. Ja se on just sitä, että me ollaan niinku se, että kun on siellä keltaisvalossa, kaikki on vaan, mutta me on tullut tänne näkemään se toinen puoli asiasta, eli kärsimään. Me opitaan se, että mitä me ei haluta. Se on niin yksinkertaista vaan. Me ollaan tultu vääristää sitä, mitä me ollaan, jotta me opittaisiin, mitä me ei haluta, ja sen kautta opittaisiin paremmin, mitä me halutaan. Ja sen kautta sitten taas, kun se kääntyisi ympäri, niin me ollaankin taas siellä, mitä me ollaan, ja sitten me voidaan ehkä luoda sitten taas jotain uutta, koska meillä on uusi oppilaksi. Mutta se on vaan niin jännää. En mä pysty selittämään sitä. Mulla oli viime yönä semmoinen kokemus tosiaan, kun mä olin sieltä paristulle. Mä olin polttanut sitä röökiä joku 10 ja kahvipärinät ja sokeripärinät päällä. Niin aikamoinen myllerrys ja semmoinen hyperaktiivinen olo siitä kahvista ja muusta ja sokereista ja tälleen. Oikein osannut olla paikallaan, sitten laitoin viestiä yhdellä Instagramissa ja juteltiin ja just näemme sitten niin kuin, no, monista jutuista, mutta kuitenkin niin sitten koitin mennä nukkumaan, niin tein itselleni energiahoitoa siinä sitten, kun huomasin, että okei, no vatsanauhoilla painetta ja muuta, kahvit ja röökit siellä pärisee, niin samalla hyväksyin sen kärsimyksen, että mikä on niin kuin siinä. Että se vaan tavallaan niinku valinnut se, tai se vaan niinku kuuluu, joka kuulostaa tyhmältä, kuuluu siihen juttuun, ja sitten se pitää vaan ymmärtää, että okei, nyt on aika paljon nähty asioita, mitä ei halua, ja mikä on se, mitä haluaa, ja se on aika vaikea vielä täysin hyväksyä se, mitä mä näin, mä näin semmoisen vision tai ymmärryksen itsestäni, ja juuri sen kautta, mitä me oltiin Roosankin kanssa puhuttu siitä, että niinku se jotenkin avasi se testi, mikä hän oli laittanut, se Tilsvanin teksti sitä Jeesuksesta ja sitä rakkaudesta, mitä niinku itsensä näkee muissa. Niin kun välillä on silleen, että on vaikka ryhmässä, niin sitten ajattelee itsekkäästi juttuja. Tai sitten ajattelee epäitsekkäästi juttuja sillä tavalla, että ajattelee, että okei, toisella on parempi, että okei, mä menen tänne, niin sitten toi voi iskeä vaikka tuon tosta, vaikka itse haluaisi sitä muijaa tai jotain tällaista. Tämmöisiä tilanteita esimerkiksi, niin se on aina sitten plussa johonkin suuntaan tai miinus johonkin suuntaan. Tai niin kuin silleen, että se ei ole semmoista ryhmäajattelua. Kun onkin siinä porukassa, niin jos siinä näkee itsensä niissä kaikissa ja onkin rehellinen silloin, koska pitää nähdä myös itsensä, niin, ja se on se vaikea oppi, että on rakastaa itseään jo rehellinen siitä, mitä on, ja uskaltaa sanoa ne, mitä ajattelee. Vielä on tämmöistä pettymyksen pelkoa, mitä mä muun muassa hoidan itsessäni. Vielä mennään siihen pelijuttuun, puretaan myös sitä tässä. Niin se, että mä näin itseni semmoisena, niin kuin, no te tiedätte, mä oon tämmöinen ali, mä en ole mikään mainstreami. Niin,
mä oon ollut tavallaan vapaissa suhteissa, jos nyt haluaa laskea, on ollut aika lyhyitä, että ehkä ne oli jotain säätöjä sitten, mutta ja on tässä ollut nyt vähän pitemmänkin aikaa yhdessä vapaassa suhteessa, mutta siinä on vaan se, että me nähdään niin harvoin, että katsoo, miten se menee, mutta tavallaan just silleen, että voisi olla aina niin kuin, mä näin niin kuin itteni sillä tavalla, että tämä on kyllä tietyllä tavalla aika henkilökohtainen juttu, mutta että jos hyväksyy, se rakastaa sitä omaa energiansa, mikä on, niin elää siinä hetkessä ja on, tiiäksä, ja hyväksyy sen oman niin kuin seksuaalisen persoonansa, mikä on. Ja vastaanottaja lähettää. Ja se voi ajatella monen kautta, tiiäksä. Et se, mä ymmärrän, että ihmiset ajattelee parisuhdetta. Esimerkiksi, että on yhden kanssa, sitten tulee riitoja ja muuta tämmöisiä, on niinku, ja jotkut sitten pystyy olemaan yhden kanssa ja rakastaa sitä yhtä. Ja sitten on, jos mennään muihin kulttuureihin, niin jossain on normi, että on kolme vaimoa. Sitten se on, niinku meille se tuntuu oudolta, mutta siellä se on normia, niinku, että tälleen. Me ei ymmärretä sitä, mutta se, miten se menee siellä, niin okei, sitten on näitä, että okei, no jollain on rahaa ja sitten siellä asuu monta tai tällaista, tai siellä on erilaiset tarpeet, tämmöisiä näin, mutta se, että mitä jos, kun siellä on myös todella henkistä meininkiä, että pystyy oikeasti rakastamaan ja olla rehellinen siitä, että on mies, ja niin kuin, että mä oon ajatellut silleen, että jos olisi niin kuin yksi hyvä vapaa suhde, semmoinen, kenen luokse aina palata, ehkä parikin sellaista, mä nyt puhun ihan rehellisesti mun omista unelmista ja energiasta, mitä mä tunnen itsessäni, niin että olisi tavallaan yksi niin kuin emo tai semmoinen emo kuva niin kuin äitiä, mutta no tavallaan just semmoinen yksi niin kuin mama, tiäksä. Ja sit tavallaan toinen, mut silleen kun jos joku asuu Helsingissä muuta ja sitten Turussa, niin kuin tämmöisiä mä oon ajatellut, niin kuin että olisi rehellinen vaan siitä, että mitä haluaa, toi on se mitä mä haluan tällä hetkellä. Ja se voi muuttua ja kehittyä, ja sitten okei, mä haluankin sen normaalin parisuhteen tai jotain. Mutta se, että jos se nainenkin olisi, sillekin antaisi vapaudet, tiedätkö? Mä tiedän, ketä sopisi tähän, niin kuin, tähän ajatukseen. Ja se olisi hienoa just tavallaan sitten, että sitten nainen soittaa, että okei, mulla on nyt tässä tämmöinen juttu, ja onko tämä ok, ja tällä, että joo, okei, no, hyvä, kiva, että kerroit. Se kuuluu myös rehellisyyteen. Nähdään ensi viikolla. Että se just, että on se yhteys, että silti aina niin kuin palaa sen yhden kanssa. Että molemmat voi väliin säätää jotain tälleen. Niin mun mielestä se on todella kaunista ja se ei kuulosta yhtään sitä, että se sopisi tähän Suomen yhteiskuntaan. Mutta on ihmisiä, jotka ajattelee näin ja mä juttelin sen Jin kanssa myös eilen niin näistä henkilöistä ja muista. Niin, hän myös kyllä puhui siitä, että hänellä on vähän samasta ajatuksia, että se on vaikeaa sitten, ja kun hänen niin kuin, kulttuurissa, hän on niin puoliksi jostain, niin hänen kulttuurissa, mulla on useampiakin tämmöisiä frendejä, mitkä on puoliksi jostain eri maista ja muuta, mutta niin hän puhuu siitä, tai on aikaisemminkin puhunut, että siellä on normi, että on niin kuin, monta vaimoa, ja sitten mä en oikein aluksi ymmärtänyt sitä, mutta mä aloin ymmärtää, ja niin, en mä tiedä. Tai siis tuommoista aika tyhmänä, että en mä tiedä, kun niin. No mä haluan tietää. No, mutta okei, okay, joo. Mä ymmärrän, että jollain menee niin kuin, mistä vitusta toi puhuu, että niin kuin avoimessa suhteessa ja useamman kanssa, että sit tulee siellä varmaan jotain, jotka on niin kuin kokee asiaa eri tavalla. Ei trikkeröidä ketään sen enempää, mutta tää on se, mitä mä ajattelen itse. Oman sydämeni kautta, oman energiani kautta, joka ehkä kuulostaa jonkun energian erikoiselta, oletteko pystyneet itsessään hyväksymään erilaisia puolia? Mä uskon, että moni sinkkumies ajattelee myös näin. Se on se miehinen juttu.
Ja sitten ehkä jossain vaiheessa haluaa aloittaa, niin kuin asettua aloille, ja ehkä sitten jos haluaa lapsen tai muuta, niin sitten on tosiaan on sen yhden kanssa. Siinä vaiheessa on myös järkevää sitten asua yhdessä ja muuta tällaista näin. Ja tällaista, niin Niin. Ja se, että jos pystyisi vaan olemaan silleen niin kuin pelkämättä enää. Ole vaan niin kuin rehellinen, suora oma itsensä ja lähettää rakkautta. Ja... Koska silloin jos ajattelee niin kuin yhteisenergiaa, että on niin kuin, mikä on kaikille parasta, niin on myös se, että on itse rehellinen ja muutkin pystyy olemaan silloin sulle rehellisiä. Niin silloin sä pystyt ilmaisemaan sitä juttua ja kyllähän niin kuin naiset sekä miehet tykkää seksistä ja nautinnoista ja tykkää, että on joku turvallinen mies, mikä on siinä sitten jutuissa ja voi vaihtaa energioita ja tälleen. Niin se on mielenkiintoista. Kyllä tässä on vielä niin kuin työstämistä ja matkaa on näitä niin kuin pettymyksen pelkoja. Ja sitten tosi vaikea on niin kuin näistä asioista puhua suoraan, mutta niin näissä mennään eteenpäin kyllä, että rupeaa puhumaan enemmän suoraan näistä. Ja Virol on kiva avautua tässä taas. Mutta varmaan livenäkin. Ja nyt kun Mauron olen enemmän selvinpäin, niin sieltä tulee se itsevarmuus enemmän esiin taas. Ja sieltä tulee enemmän se sosiaalinen puoli ja semmoinen yhteys ja empaattisuus ja tämmöiset. Ne tulee silloin aina enemmän esiin, kun... Tiedätkö, silloin kun on selvinpäin, niin ei ole semmoinen, että olisi niin kuin vääristänyt sitä omaa sisäistä energiaa kehonsa kautta kuin kehonsa temppeli. Mutta nyt mennään siihen itseluottamuksen luontiin ja siihen, että muistakaa olla vaan vitu rehellisiä itselleen ennenkin. Olkaa itselleen rehellisiä ja muillekin rehellisiä. Kertokaa muillekin, mitä te ajattelette. Ja niin hienosti tuossa, kun yöllä kävin sen isällisen energian kanssa keskustelua, sieltä niin hienosti pystyn kaivelemaan itsestäni eri tilanteissa, kun mä ajattelin, että mä oon tuolla, mä käyn oikein tämmöisiä juttuja. Niin niin hienosti sanoin niitä asioita siellä oman rakkauteni kautta. Sen kun muistaisi vielä. Ja kun nukuu ja muuta, niin sitten taas vähän niin kuin laski energiat, niin kuin se tietoisuus tavallaan laski vähän. Rupesikin jännittää, että okei, mites mä tässä edistyn ja muuta. Että kun nämä haavet on niin isoja, tuntuu todella isolta. Että tavallaan ehkä pelkää sitä vanhan identiteetin menettämistä. Pelkää, miten muut reagoi ja muuta. Mutta, mitä jos silti? Mitä jos pelkää? Mitä jos pelkää? Ja hyväksyä pelkää, että se kuuluu prosenttiin. Se on osa kärsimystä. Niin kärsimys on, pelkohan on kärsimystä. Ja näin. Joo, nyt mennään siihen. Eli voitte toistaa mun perässä. Ja, mä sanon tämän nyt miehisesti, mutta naiset voi sanoa, vaihtaa sanat sitten koskee itseään tässä paremmin. Eli tää oli muun muassa Roosalla sitten. Hyvin se, että sanoo itsestään positiivisia asioita joka aamu peilin edessä. Se on hyvä rituaali ja hyvä, että Roosa muistutti siitä. Mä oon joskus kuullut toi jutu, mutta en ole koskaan tehnyt sitä. Mutta ennen tätä videoa kävin tuossa sanomassa ja testaamassa sitä. Ja, eli sano eri asioita. Sitten sieltä te voitte tehdä omaa listaa, mitä te haluatte työstää, mitä te haluatte sanoa itsestänne. Käydään tässä nyt, mä intuitiivisesti ohjaan eteenpäin, niin käydään nämä läpi, mutta sanotte aina oman listan ja ne voi olla kirjoitettu paperille tai te voitte intuitiivisesti siinä hetkessä sanoa niitä, mikä tuntuu hyvältä. Sieltä saattaa tulla esiin jännityksiä, vanhoja ohjelmointeja, epävarmuutta, pelkoa. Joskus kannattaa toistaa sama juttu monta kertaa, että sillä ei rupea uskoa sitä. Se on se tarkoitus tässä, että sä purat ne vanhat ohjelmoinnit, mitkä ei ole osa sua. Negatiiviset ohjelmoinnit, epävarmuudet, kaikki tämmöiset alakulot ja muut sieltä pikkuhiljaa ne kuoritaan pois. Ja sä luot sinne alitajuntaan positiivisia uskomuksia.
jos koulussa joskus sanottu, että sä oot ruma ja se on jäänyt vähän sinne sun jonnekin tänne piiloon sinne tajuntaan, että sä vähän niin kuin ajattelet välillä, että sä oot ruma, niin olisiko hyvä irrottaa se sieltä sillä tavalla, että sä sanoit, että sä oot komea tai sä oot kaunis. Sitten me voidaan aloittaa. Ja oma ulkonäkö, oman ulkonäön arvostaminen on todella tärkeä asia. Siinä ei ole mitään negatiivista, siinä ei ole mitään egoistista. Se, että se on sun keho, tämä on mun keho, tämä on mun mieli, tämä on mun temppeli. Niin totta kai mun pitäisi arvostaa tätä ja rakastaa sitä. Se ei ole keneltäkään pois. Ja se, että jos se luo jotain negatiivista, että mulla on hyvä olla jollekin, niin hänellä on silloin vielä itsessään työstettävä. Hän on vielä siellä kärsimyksen matkalla, mutta paras esimerkki, mitä sä voit näyttää hänelle, on olla vahvammassa itsessä omassa energiassasi. Eikä nöyristyä siihen toisen näkökulmaan, leikkiä siinä mukana. Koska jos hän on epävarma ja sä menet siihen mukaan ja vähän sitten nöyristelet, niin se on -2 ja -1. Sen sijaan, että se olisi -2 + 1. Ja vähän herättelevää siinä myös. Tietysti jokainen tekee omalla tavallaan, jos haluaa nöyristellä muiden, niin se... En mä tarkoita sitä, että mun täytyisi muiden edessä sanoa, että hei, että mä oon komea ja te muuttutte rumia esimerkiksi. Ei tietenkään näin. Vaan se on myös ihanaa kehua muita. Että jos että hei, sulla on hieno paita tai sä oot kaunis ja sä oot komea ja niin edespäin. Se on myös hyvä. Se on myös hyvä oppia. Eli näkee se yhteisöllisesti. Eikä sitä tarvitse niinku toistaa sitä myöskään, niinku, vaan se, että se on sulla mielessä ainakin, että sä oot komea tai kaunis. Se on se hyvä juttu. Se lisää itsevarmuutta. Eli me lähdetään nyt siitä. Mä sanon nyt, että komea tässä tilanteessa, mutta jos olette naisi, niin voitte sanoa itsenne kauniiksi tai voitte sanoa teitä komeaksi. Ja miten vaan, mutta omalla tyyllä. Eli toistakaa mun perässä vaan ääneen. Ja tämmöinen harjoite sitten voitte tehdä aamulla, aamuisin tätä. Tehkää vaikka joku listo ja tällainen. Mä katson nyt tänne, koska mä näin itseäni tuosta, kun mä siirrän tuon vähän tuonne. Okei, mä katson vähän tuosta kamerasta ohi, mutta mä näen itseäni tuosta, niin mä nyt tälleen ajattelen, kun katsoisin peilikuvalle. Eli olen komea. Olen viisas. Olen rakastettu. Rakastan itseäni. Minua rakastetaan. Olen tarpeeksi. Olen hyvä. Kiitollinen. Olen onnellinen. Olen onnellinen. Olen onnellinen. Minulla on hyvä olla. Olen turvassa. Minulla on ihan asunto. Tämmöisiäkin voi sanoa asioita, mistä on kiitollinen. Se on aina tärkeää myös, se nostaa sitä omaa energiaa. Olen komea. Olen hyvä sellaisena kuin olen. Olen puolensa vetävä. Olen seksuaalinen. Olen seksikäs. Olen niin. Tuossa on aina, jos huomaa, että on semmoinen pieni epäilys, niin toistaa vaan sitä muutamia kertoja lisää. Tuossa oli muun muassa semmoinen fiilis, että saanko olla puolensa vetävä? Eli tämä on just tämmöisen, että jotain siellä on niin kuin, niitä vanhoja ohjelmointeja, niin olen puolensa vetävä. Tietysti olen puolensa vetävä. Ja olen sosiaalinen. Olen hyvä lähestymään naisia. Olen hyvä lähestymään naisia. Olen sosiaalinen. Olen helposti lähestyttävä. Olen minne, että olen puolensa vetävä. Olen ihan höyhö. Joo, tuossa oli mitä mä toistin, mitä te, en tiedä, mä en tiedä kaikki teille, mutta mä tykkään olla hyödyn ainakin. Tälleen, niin pistäkää video jakoon,
johonkin ryhmiin, mihin tämä sopii, tai omalle seinälle tai kaverille tai mitä tahansa. Se auttaa todella paljon videoiden näkyvyyttä. Ja tykkääminen auttaa. Kanava kannattaa tietysti tilata. Siellä on paljon hörhöjuttua, mielenkiintoista hörhöjuttua, positiivista hörhöjuttua. Hörhö on muuten hyvä juttu. Onko teille joku sanonut, että hörhöys olisi negatiivista? Ei tietenkään ole. Hörhöys on jumala kipinää niin kuin kaikki muut. Miksi se olisi negatiivista? Niin se on. Tämä tarkoittaa sitä mulle, että se on joku asia, minkä mä oon ounannut, mitä kaikki muut ei ole vielä ounannut, ja se on ihan ok. Ja niin, tilatkaa kanava, jos ette vielä tilannut, koska siellä on paljon lisää hörsettiä. Siellä on avaruusjuttuja, siellä on henkistä juttua jonkin verran ja niin edespäin. Ja jaan sitten sinne omaakin tarinani, niin aina kun katsotaan, miten nämä hommat edistyy ja niin edespäin. Ja mielenkiintoisia skenaarioita on päässäni miettinyt näissä omassa edistyksessä. Tämmöinenhän mä oon aina ollut kyllä semmoinen vapaan suhteen mies, mutta sitten myös nyt ruvennut enemmän ehkä hakea semmoista kuitenkin vakavampaa, pysyvämpää, mutta siinä samassa kuitenkin katsomaan rehellisesti sitä omaa energiaa, mikä siinä on. Että jos siinä on semmoista, että semmoista porttia tai kuplaa, missä sit molemmat vois olla kuitenkin aika vapaita myös samaan aikaan. Että nähdään on aina pari kertaa viikossa, sitten on 5 päivää omaa aikaa, sitten välillä saa säätää jotain muuta ja sitten ollaan rehellisiä siitä, niin se kuulostaa mun mielestä teidän mielenkiintoiselta, että katsotaan, miten hommat edistyy tässä. Ja suosittelen myös tekemään, mä oon tehnyt sitä aina silloin tällöin melkein päivittäin, onko se Aaron Doherty vai mikä se tyypin nimi nyt oli, nyt en muista, mutta kuitenkin silloin semmoinen elämänkumppani meditaatio jutska. Sitä yleensä on tehnyt öisin ja välillä aamuisinkin ja tälleen, niin aika hyvin sekin on avannut sitä, että pystyy välillä kyllä unohtaa sen, kun se on ohjattu, niin ei aina muista ajatella siinä mukana niitä juttuja, mutta kuitenkin ainakin siellä on, ainakin ne hengitysjutut on hyviä siinä, mitä alkuun tekee ja sitten tulee semmoinen hyvä onnellinen olotila monesti nukana sit siinä samalla, mutta sitten välillä aina ne jutut siellä, ai niin, hei. Minä haen jotain, mutta joku hakee myös saman aikaan minua. Sillähän parisuhde on. Mä manifestoin jotain, joku manifestoi juuri minua. Tälleen, mä en tiedä, kuuluuko se toi... Okei, tuu, mä tein sille dik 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 duk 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 tietyllä. Okei, se ei toimi, ei ota, kun siinä on varmaan noin säädöt silleen, mutta tai jos se kuuluu, niin sitten kuuluu, mutta jos ei, niin se ei kuulu, sitten kuuluu. Mutta joo, nyt teille, ketkä katsoitte loppuun asti, salainen juttu. Siellä on skl-kauppa.etsy.com-sivustolla. Siellä on nyt custom teetä vihdoinkin. Muistaakseni 27 eri yrttiä, mitä mulla tuolla on. Mä en varmaan se, että jos kaikki listannutkaan, mutta siinä on ne 27 ainakin. Niin, no siellä on piparmintoa, ashwagandhaa, erilaisia jauheita, mausteita, kasveja, lehtiä, juuria, tämmöisiä näin. Niin on mahdollisuus tehdä tämä oma custom tee niistä sitten. Siellä on valmiita teejuttuja, jos haluatte. Mä voin tähän nyt näyttää vielä. Porukka tietää kyllä niin. On muun muassa tää lemmente. Mä pistän pää vielä, että se toi kohdista. Ei se kauheasti kohdista silti, mutta... No joo, toi lemmente on, missä on tässä on damianaa, sitruamelissaa, ruusun terälehtiä, muun muassa tämmönen. Mutta nyt on mahdollisuus sitten saa niinku mitä tahansa, mitä multa löytyy, niin siihen. Ja muutama tilaus tullut jo yksi nainen tilasi suoraan 3 niitä. Ja siellä on mahdollisuus niin kuin valita siihen vaan 2 yrttiä tai vaikka 4, maksimissaan 8 aina on sitten eri hintaisia, mitä enemmän siihen haluaa. Ja tosiaan on irtoteetä tolleen ja se painaa semmoinen 25-30 grammaa noin. Että siitä saa sitten
saa semmoinen 15-30 kuppia tehtyä teetä. Ja tota, saa tosiaan päättää itse, mitä siihen tulee. Tuolla on eukalyptyksen lehteä, sitruunamelissaa, inkivääriä, hoittaa tietysti lakritsin juurta löytyy. Voi kukaan juurta hibiskuksen kukkasta. Mustaviini, ei mikä se on mustaviini, mustarypäle siemen jauhoa löytyy muun muassa, kaikenlaisia juttuja. Ja jos ette osaa päättää, että tiedä miten ne vaikuttaa, minkä makuisia on tai muuta, niin voitte kysyä multa, ja, tai voitte sanoa, että hei, tee vähän ton makuinen tai vähän ton tyyn, mä haluan vähän yrittisen tai jonkun kitkerän makuisen tai piparminttusen tai muuta, ja niin tota, voin sitten tehdä myös toiveiden mukaan valita siihen itse sopivat yrtit myös, ettei ette tiedä tarkkaan itse ihan mitä haluatte. Semmoinen custom vaihtoehto tosiaan sieltä löytyy. Niin tota, menkää tilalle, jos siltä tuntuu. Saa nähdä. Tota, mulla on kohta varmaan kädet aika täynnä noita T-juttujen kanssa, mutta sinne vaan sitten onneksi mulla on se no, kolme arkipäivää aina aikaa tehdä sit niitä. Et, tota, välillä samaa päivän aikanakin lähtee liikkeelle, välillä se menee se 2 tai 3 arkipäivää siinä, mutta sinne vaan tilauksia, niin tota, jos T-hommat maistuu. Ja mä ajattelin, mä otan sinne nyt myyntiin sitten, niin myös niitä, vielä ei ole niitä tota, T-siivellä juttuja, tai esimerkiksi T-palloja, kun voi laittaa sitten tuonne, että ei ole. Mutta se voi keittää ihan tota, ihan kahvin suoratin pussin läpi, mä keitän itse aina sillä tavalla, että mä otan ne purut sinne kahvin suoratin pussiin ja pistän sieltä, keitän vähän niin kuin kahvina sen, mutta niin kuin teepurut on siinä suoratin pussissa, niin sillä se menee aika kätevästi myös. Jotkut tykkää laittaa siihen teepalloja ja pistää lillussa, niin sitten siihen teejoukkaan sitten ottaa sen pallon pois sieltä, tai niitä on erilaisia siivilöitä, mitä kaikki onkaan. Joo, niin jotain semmoisia teepalloja kuitenkin on tulossa sinne myös. En tiedä, pitäisikö jotain, jos teet kiinnostaisit myös T-pussit sinne, niin tota, ehkä niitäkin sitten voisin myös tehdä jonkun erikoismausit, mikä olisi vaan T-pussina, tai ehkä näitä custom-teitäkin vaihtoehdoksi sinne, mutta tuommoisia sieltä löytyy. Video meni näkö aika pitkäksi. Kiitos teille, nähdään tulevilla videolla, se on morjens.